Joo, surullisen kuuluisen tarinan Elite Direto, jossa tuli tämä uusi versio tästä kiristyspyörästä. Ja se pitää tämän hihnan oikealla paikallaan. Ja se tarkoittaa, että sen hihnan pitäisi pysyä ihan keskellä. Mutta niin vaan käy, että se menee tästä tämän reunan päälle. Ja niin kuin näkyy, niin hajoaa. Onneksi mulla on myös nämä avorullat ja assioma wattipolkimet, niin niillä mä voin ajaa traderin ollessa telakalla. Mutta no niin, eihän tässä auttanut muun kuin kävellä pyöräkauppaa ja ottaa nyt sitten Direton sijaan samalta valmistajalta, mutta aika lailla parempaa kaliberia oleva. Tämä on aika kiinnostavaa. Tuossa englanninkielisessä ohjeessa, niin niillä on jäänyt kokonaan italiaksi kappale installation. Kokeillaan sinne. En tiedä näkyykö sinne mitään, mutta no niin, kyllä se siitä. Lock the flywheel. Jeez. Yes, no niin, huhuh. Noiden sivutukijalkojen alapäät näkyy punaisina tuossa noin, eli siinä on erilliset punaiset jalkatapit ja ne antaa pikkusen periksi, se on vähän keinumisvaraa ja ne on kiinnostavat siinä mielessä. Siinä oli vaihtoehto, jos sinä sitten mustat siinä äskeisen kuvan etualalla ja ne ei anna yhtään periksi. Sitten fillari vaan kiinni treeneriin ja sähköt ja riittää niin kuin näkyy, että mä avaan Zwiftin ja paritan laitteen pelin kanssa siinä aloitusruudussa. Tässä on Direpaa isompi vauhtipyörä, se tuo varsin luontevan tuntuman. Ja toi meteli taustalla, niin se kuuluu fillarin voimansiirrosta, ei tosta trainerista. Se on itsestään tosi hiljainen.